Kisun museon näyttelysalissa avattiin epätavallinen näyttely. Se muistuttaa teatteria, jossa kävijät matkustavat Kalevalasta Pohjolaan. Mitä ja keitä he tapaavat matkansa aikana, kertoo toimittajamme Uljana Tikkanen. Слова пел непростые, а заклинательные. Ruletkamme laulamaan, saakamme sanelemaan. Uusi näytely avattiin runon sanoilla. Lapset kumpaset tultiin näytelyn avajaisik, piestih miellyttävä matkah. Hyö niin kuin Kalevalan epossan sankarit matkusita Kalevalan muasta Pohjolaan. Meillä haluttaisiin avata lapsille suurta salaista monipuolista epossan maailmaa, jotta lapsilla olisi mukava tiedustella epossasta, sen runousperinteistä, tai jotta hyö oltaisiin ylpeitä siitä, mitä ennen vanhah syötih, mistä keitettiin olutta, mitä Sampo Mylly antoi rahvahalla. Vastaukset näihin kysymyksiin tässä näyttelyssä lapset löydetään itse. Tämä on ensimmäinen näyttely teatterikisan museossa. Sen luotimisessa auttoi Karjalan kuklateatteri, Tatjana Kalininan kuklantalo, Kuvataiteiden museo, Kansallinen kirjasto. Kaikki yhdessä he luotiin näyttely puolessa vuodessa. Mitä sanoo, kun tämä voi katsoa näitä esineitä, voi lukea meidän nepilisiä runoloja. Se voi kisata ilman kisuantaa. Tämä ei voi olla niin mitä sen takia, kun lapsi myö opimme harjoittua kaikkea luotua, kun heillä olisi mieltä kiinnittää enemmän tiedustua Kalevalua, tiedustua meidän nepilisiä pajoloja, runoloja. Tiettäväinen ylen tärkeä on se, kun tiettäväinen kaitamme perehtyy meidän historia, meidän kulttuura. Kalevala epossan teema on miellyttävä lapsilla. Tämä näyttely avaa lapsilla eposta ja auttaa ymmärtyä sitä. Kalevalasta Pohjolaan nimeni näyttely rupeaa ruotamaan 25. kesäkuuta suoten. Kisan näyttelysalin oppahat järjestetään näyttelyn kävijöillä miellyttäviä ohjelmia. Uljana Tikkanen, Konstantin Nikolaenko, Pavel Muzika, Viestit Karjala Peterskoista.